ensimmäisen osan tapaamaan, annetaan esiintyjille ensimmäinen mahdollisuus kommentoida toisiaan. Ja jos me aloitetaan vaikka esiintymisjärjestyksessä, ja jos Essi, haluatko? Joo, kiitos. Mielenkiintoisia esityksiä, paljonkin ajatuksia. Ehkä yksi kommentti vielä vuokrasääntelyyn ja siihen, että miksi se ehkä voi olla haitallinen vaikutuksiltaan, niin mä luulen, että monissa tapauksissa se saattaa johtaa siihen, että syntyy niin sanotut harmaat vuokra-asuntomarkkinat, joissa sitten todelliset asumiskustannukset ei välttämättä esimerkiksi näy tilastoissa, ja se luo sellaisen hankalan sisäpiiriläiset vastaan ulkopuoliset asetelman, jossa niin kuin ehkä tämä Itävallankin tapaus viittaa siihen, että sitten kun kerran vuokrasopimuksen on saanut, niin siitä kannattaa kynsin hampain pitää kiinni. Ehkä tähän Osmon esitykseen niin muutama kommentti näistä aravuokra-asunnoista Jätkäsaaressa, niin tavallaan voi tietenkin ajatella, että jos me rakennetaan johonkin oikein halutulle ja kiinnostavalle paikalle aravuokra-asuntoja, joihin sit valitaan hyvin pienituloisia ihmisiä, niin me voidaan onnitella itseämme siitä, että nyt me olemme mahdollistaneet näille hyvin pienituloisille ja hankalassa asemassa oleville ihmisille mukavan asuinympäristön, mutta entä sitten ne kaikki muut? Se ei poista sitä ongelmaa, että no sitten valtaosa näistä pienituloisista asuu sitten kuitenkin muualla. Ja sen takia mä jotenkin ajattelen, että se ykköskysymys on kuitenkin se, että syrjäytyminen ja isot tuloerot johtaa asuinalueiden eriytymiseen. Voi olla myös toisinpäin, mutta ainakin on selvää, että isot tuloerot johtaa siihen, että asuinalueet eriytyy. Ja silloin kysymys on, että pitäisikö meidän sit ensisijaisesti kiinnittää huomio siihen, että miten voidaan parantaa näiden yksilöiden taloudellista tilannetta ja ehkäistä syrjäytymistä suoremmin kuin asuntopolitiikalla. Ja silloin tullaan näihin kysymyksiin, mistä Ostmo puhui, että onko sittenkin koulutus, onko sittenkin muut kysymykset keskeisempiä kuin nämä asuntopolitiikan kysymykset. Ja sitten tähän toimeentulotukeen vielä, että usein kuulee sanottavan, että toimeentulotuki sotkee ja toimeentulotuki nimenomaan nostaa vuokratasoa tai että toimeentulotuen normit muodostaa alarajan sille, että minkälaisia vuokrapyyntöjä havaitaan markkinoilla, mutta mun mielestä systemaattinen tutkimus tästä asiasta puuttuu ja voi olla, että tilanne muuttuu nyt sen myötä, kun tämä on siirtynyt Kelaan ja alkaa olla aikaisempaa parempaa aineistoa. Mutta jos sitä tutkimusta on, että miten toimeentulotuki vaikuttaa vuokratasoon, niin mä luen mielelläni. Kiitos. Kiitos. No joo, tuohon Essin kommenttiin tosiaan näinhän se on, että tavallaan varsinkin kun järjestelmät on kehittynyt pitkän ajan kuluessa, niin helposti tulee sisään sitten tämmöisiä niin kuin mekanismeja, jotka saa aikaan sit esimerkiksi tätä harmaata taloutta. Että siinä mielessä, niin kuin jos joku maa lähtisi tästä nyt tyhjästä sääntelyjärjestelmää kehittämään, niin siinä joutuisi niin kuin todella monien kysymysten ja ongelmien ääreen, että siitä saisi semmoisen, että se tosiaan niin kuin toimisi tässä ajassa ja tässä paikassa. Mutta tosiaan näihin Essin ja Osmon alustuksiin, niin oikeastaan molemmille se, mikä mua kiinnostaisi kuulla teiltä, olisi se, että huomasin, että molemmat suhtautuu aika niin kuin kriittisesti tähän sosiaaliseen asuntotuotantoon tai näkee siinä paljon ongelmia, niin mikä se olisi se tapa niin kuin kehittää sitä järjestelmää? Vai olisiko se parempi vaan niin kuin luopua asteittain? Ja toisaalta sitten taas kiinnostaisi kuulla myös lisää tästä segregaation purusta ja siihen vastaamisesta, että mistä tämä koulutus ja tuloeroihin puuttuminen, niin se menee aika kauas tästä asumisesta, mutta onko se niin sillä tavalla, että se ei ole sit asumiskysymys ollenkaan loppujen lopuksi? Mä nyt ehkä, koska mulla oli tilaisuus kommentoida muiden puheenvuoroja tuossa, niin mä vielä kommentoin tätä omaa, niin siinä mielessä, että kun mä pohdin tätä, että onko järkevää laittaa aravuokra-asuntoja Jätkäsaareen vai ei, niin vaikka mä esitin kritiikkiä sitä vastaan, niin kyllä toiseksi olen sitä mieltä, että on järkevää. Mutta mä sanoin, että mä en ole tästä asiasta ollenkaan varma. Ja, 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 ja,
ja sitten kun sen Jätkäsaaren osalta päätettiin, että 30 vuoden kuluttua kaikki muut 80% asunnoista joka tapauksessa menee rikkaimmille sen takia, että se hitas säännöstely, joka nyt arpoo sinne, ketä sattuu, niin sillä käy niin kuin ARA-vuokra-asunnoille, tätä ARA-omistusasunnoilla Munkkiniemessä, että kun se säännöstely päättyi, niin koko omistajakunta vaihtui. Ja silloin semmoinen, että on 80% niin kuin rikkaita ja 20% köyhiä, eikä ketään siinä välissä, niin se ei ole kyllä mikään optimaalinen muoto. Että tässä suhteessa Helsinki on tehnyt kyllä kummallista asuntopolitiikkaa, joka ei ole kovin kokonaisvaltaista. Ja sitten mä halusin sanoa, että kun suurin osa kannasta on kuitenkin vapaa-rahoitteista, sekä omistusasuntoja että vuokra-asumista, niin niitä mekanismeja, jotka tuottaa segregaatiota siinä kannassa, niin niitähän me ei sitä 20% säätelemällä saada mitenkään aikaan. Ja sitten edelleen se, että jos se ainoa töihin päässyt sitten sieltä Kontulasta heti jäädetään veke, kun se on rikkonut sääntöjä, mennyt töihin ja tullut ylituloiseksi, niin se ei ole niin kuin kauhean hyvä asia tälle myöskään. Ja sen takia olisi paljon parempi tehdä niin, että se vuokra muuttuu tulojen mukana. Ja se, että tämän jälkeen tulee kauhean määrä juristia, jotka sanoo, että ei näin voi tehdä. Mä ihmettelen, mitä vikaa meidän juristien koulutuksessa on, kun nämä on aina tuommoisia. Mutta joka tapauksessa olisi selkeästi parempi ratkaisu. Ja sitten tämä, että jos asuntopula pääkaupunkiseudulla joskus lakkauttaa, niin sitten meillä vasta segregaatiota on, koska tänne on kaavoitettu myös niin huonoja alueita joitakin, siis niin kuin aivan typeriä kaavoja, että niistä saa asuntoja todella halvolla ja silloin sinne kasautuu ne, joilla on hyvin tärkeää asua hyvin halvalla. Kiitos. Joo, tähän ARA-järjestelmän kehittämiseen vielä, niin kyllä mä luulen, että monet jutut on tosi vaikeita. Ja mä olen tismalleen samaa mieltä siitä, että se vuokran nostaminen siinä vaiheessa, kun tulotaso kasvaa, niin olisi ARA-kannassa parempi järjestelmä kuin se, että joutuu kokonaan muuttamaan. Mä luulen, että tästä vallitsee yhteisymmärrys, mutta ehkä mä olen sitten pikkusen sisimmiltäni juristi, kun mä kuitenkin näen, että sen nykyisen järjestelmän puitteissa olisi hyvin vaikea toteuttaa, mutta jos se olisi mahdollista toteuttaa, niin sitten mä en pidä sitä toki parempana vaihtoehtona kuin se, että joutuu muuttamaan siinä vaiheessa, kun tulotaso nousee. Ja vielä tähän segregaatioon liittyen, niin ei se tietenkään ole asuntopolitiikasta riippumaton kysymys, mutta itse kun puuhastelee näiden kysymysten parissa, niin välillä tuntuu, että näille asuntokysymyksille tässä sälytetään vaan liian paljon vastuuta. Ja että kysymys voi yhtä hyvin olla koulutukseen tai muuhun sosiaaliturvaan liittyvistä kysymyksistä. Ja tässä varmaan tulee sitten esiin se, että jokainen tutkija operoi omalla tutkimusalueellaan, niin sitten tuntuu, että ehkä se onkin joku muu, joka tässä on se ydinkysymys, eikä välttämättä se oma. Tämä vaatisi semmoista ehkä niin kuin kokonaisvaltaisempaa ajattelua. Mut kuitenkin joka tapauksessa tietysti on niin, että on näitä ulkoisvaikutuksia kotitalouksien välillä ja sillä asuinalueella voi olla väliä, mutta että se alkuperäinen syy, sen yksilön tai kotitalouden syrjäytyminen tai huono taloudellinen tilanne, niin on kai se ykkösasia, johon pitäisi pyrkiä puuttumaan. Jos me ajatellaan tätä yksilöiden ongelmana, niin silloin ei ole mitään järkeä valita niin kuin eliittiköyhiä, jotka pannaan rikkaiden alueella. Sehän on ihan sama kuin me nostettaisiin perusturvaa sillä tavalla, että jäätään lottokuponkeja ihmisille ja sitten jotkut niistä voittaa. Ja et kyllä silloin tarvitaan joku tämä niin kuin ulkoisvaikutus siitä, että joka minusta on se merkittävä syy tähän, että pitää välttää asuinalueiden voimakasta erikaistumista. Se, että onko tämä ARA-vuokra-asuntojen siirtely kovin tehokas tapa, varsinkin kun se koskee vain sitä 20%, niin se on niin kuin yksi kysymys. Se, miksi mä puhuin tästä koulutuksesta, on se, että meillä on
eräs kaupunginosassa, nyt en halua erikseen alleviivata, on olemassa tämmöinen niin kuin keskiluokan pakeneminen tällä hetkellä. Ja se ei johdu siitä, että olisi niin kauheata, että tulee somali vastaan niin kuin rappukäytävässä, vaan se, että jos koulussa siinä luokassa on puolet somaleita ja sitten muutama suomea osaava. Ja ihmiset, siis tämä on se kuvitelma, mikä niin. Tämä ei vastaa sitä tilannetta koulusta, mutta tämä vastaa sitä kuvitelmaa, jonka perusteella ihmiset tekee päätöksiä. Ja kaikesta muusta tinkiä, mutta ei lastensa tulevaisuudesta. Ja jos ihmiset pelkäävät, että tässä kaupunginosassa asumalla ei saa lapsilleen kunnon koulutusta, niin sieltä muutetaan pois. Ja mä tiedän paljon sellaisia ihmisiä, jotka ovat, sanotaan, Aurinkolahdesta, Vuosaaresta lähteneet pois. Eli Aurinkolahti on ihan kiva paikka, mutta kun se on samaa koulupiiriä niin kuin Merirastilan kanssa. Ja tämä on siis... Tämä on niin kuin väärin ajateltu, mutta me ei voida sille mitään, että moni ajattelee tällä tavalla. Ja sen takia olisi, ehkä kannattaisi painaa niitä rahoja sen Merirastilan koulun niin kuin luokkakokojen pienentämiseen ja kouluavustajiin ja muuhun sellaiseen. Joo, kiitos. Tosiaankin tästä päästään siihen, että asunto- ja segregaatiokysymys on myös markkinoita, että julkisen vallan toimet on aina pitää ottaa huomioon tämä vuorovaikutus. Mutta meillä on varmaan yleisössä monia, siellä onkin Timo ja Jouko, ja jos Timo aloittaisi eka, niin mulla on mikrofoni. Esitteletkö itsesi kumminkin? Elikkä siis Timo Kauppinen THL:stä, ja tässä oli tosi hyvä keskustelu, että mä oon monesti samaa mieltä, mutta mä ajattelin pari yksittäistä asiaa ottaa esiin, niin ensinnäkin Esi Eerolan esityksestä erityisesti kiinnittäisin huomiota tähän lauseeseen, että molemmissa tukimuodoissa on hyviä puolia, joita ei voida helposti korvata muilla tukimuodoilla. Ja se mun mielestä niin kuin monesti tuntuu, että tässä jotenkin unohtuu, että pyritään ikään kuin, niin kuin löytämään, että mikä on se yksi ainoa oikea tukimuoto tässä asumisen tukemisessa. Ja esimerkiksi tämä nykyinen hallitusohjelmahan niin kuin pyrkinyt niin kuin yhdistämään näitä, että mahdollisimman suuri osa asumistuen saajista asuisi aravuokra-asunnoissa ja sitten toisaalta tätä aravuokralaisten sääntelyä, mistä on tänään jo puhuttu, niin ikään kuin viedään vähän lähemmäs tämmöistä reaaliaikaista tuloseurantaa. Niin jos ajattelee vaikka mikä asumistuen tosi hienoja puolia siinä on just tämä, että kaikki jolloin ne edellytykset saada sitä, niin myös saa sitä. Ja toisaalta se koko asuntokanta on tarjolla. Ja se, että jos aletaan ottaa askeleita siihen suuntaan, että ikään kuin rajataan kannustetaan sinne aravuokra-asuntoihin, niin se on tavallaan, siinä menetetään sitä asumistuen nimenomaan sitä omaa hyvää puolta. Ja sitten toisaalta aravuokra-asunnoissa yksi, mikä tässä Esi Eerolan esityksessä tuli, niitä puolia, mitä siinä niin kuin on näitä omia hyviä puolia, mutta yksi, mikä jäi mainitsematta, on se, että se on tähän asti tarjonnut pienituloisille mahdollisuuden vakaaseen asumistilanteeseen, turvattuun asumistilanteeseen, jota ei markkinoita niin hyvin löydä. Niin turvattua asumista, siis vuokramarkkinoilta. Ja sitäkin ollaan nyt uhkaamassa, riippuen siitä, että mihin se asettuu se tuloraja sitten siinä tulojen seurannassa. Että kannattaisi ehkä niin kuin pitää ne kummankin hyvät puolet oikeasti olemassa. Mutta sitten mä vielä lyhyesti vaan tästä segregaatiokeskustelusta, niin mä olen täysin samaa mieltä näistä, just, että segregaatio tosi oleellisesti vaikuttaa muukin kuin asuntopolitiikka ja kantaväestön käyttäytyminen. Se on ihan selvä tutkimustulos, että muissa maissa, ja me ollaan tällä hetkellä meidän omassa tutkimuksessa samaa katsomassa, että esimerkiksi etnisessä segregaatiossa se on erityisen oleellista, että mitä tämä niin kuin suomalaissyntyinen väestö tekee. Mutta sitten se varsinainen kommentti ehkä sitten vielä oli, että tavallaan jos ajatellaan niitä köyhiä niissä omissa kasarmeissaan, niin kyllä ne köyhät varmaan olisi siellä omissa kasarmeissaan myös ilman sosiaalisia vuokra-asuntoja. Se ei vaan olisi kenenkään kontrollissa enää, että missä ne kasarmit olisi. Että nämä sosiaaliset vuokra-asunnot on kuitenkin jonkinlainen työkalu, jolla voi vähän siihen vaikuttaa. Jos verrataan esimerkiksi Helsingin ja Turun eroja segregaatiossa, niin siinä kyllä näkyy se, että Helsingissä on enemmän yritetty kiinnittää huomiota, että missä ne sijaitsee. Mutta tämmöisiä tässä. Aika paljon olisi sanottavaa, mutta tärkeää. Haluatteko vastata heti vai otetaanko vielä pari kysymystä? Tuossa oli se, mitä mä unohdin omassa esitykseni sanoa, että ARA-asuntopolitiikan ehdottomasti parhaita puolia on, että säästää nämä ihmiset siltä, niin kuin talouden mukaan
kun tulee 5% pula asunnoista, niin kaikki asuntojen hinnat niin kuin pompahtaa ylös, ja kunnes se on sitten, että tavallaan se ikään kuin marginaalihinnoittelu tässä ei oikein sovi asumiseen, koska asuminen on hiukan tärkeämpää kuin moni muu kulutuksen muoto. Ja sen takia tämmöiset vakaat ja vähän konservatiivisesti omistetut vuokra-asunnot. Ja ennen oli vakuutusyhtiöiden vuokra-asuntoja silloin, kun ne oli toisenlaisia yhtiöitä, mutta näitä ei ole enää. Olen itse esittänyt, että Helsingin kaupunki, kun se nyt ei jostakin syystä enää anna VVOlle tontteja niin kovin innosta, niin perustaisi itse kovan rahan vuokra-asuntoja, ottaisi sitten VVO-tasoisen hinnan. Ja jos se voisi siitä sitten antaa alennusta, mutta sitten tulee joku juristi, joka sanoo, että se alennus on verotettavaa tuloa. Kun taas jos sanotaan kaikille, niin se ei ole verotettavaa tuloa. Mutta joka tapauksessa, mutta käyttäisi näin tulevat tulot siihen tarjonnan lisäämiseen, koska se, että tontteja tulee kaupaksi niin vähän, se johtuu siitä, että kaupungilla ei ole varaa maksaa sitä 30 000 €, jonka se joutuu maksamaan investoinneista jokaista uutta asukasta kohden. Ja silloin tästä tuleva tulo kaupungille olisi ainoa tapa kunnolla lisätä asuntotarjontaa. Ja ehkä täydennyksenä vielä se, että onhan Helsingin kehitys historiallisesti ollut erityyppinen eri aikoina. Että jos ajattelee sitä aikaa, jolloin aravuokra-asuntoja alettiin rakentaa, niin eihän silloin segregaatio ollut mikään juttu, vaan silloin nimenomaan haluttiin nopeasti paljon lisää asuntoja. Ja nyt taas siis viime vuosina on kiinnitetty huomio siihen, että pyritään paremmin sekoittamaan asuinalueita ja pyritään siihen, että myös hyville uusille alueille rakennetaan ara-asuntoja. Ja tämä näkökulma liittyy tietysti siihen, että se, minne mikä tahansa rakennus rakennetaan, niin se on hyvin pitkäikäinen investointi, ja sitten asuinalueiden statukset tulee ja menee. Ja nyt sitten jos ajattelee, että miten tämä järjestelmä voisi olla joustavampi, niin ehkä se olisi juuri niin, että kaupunki voisikin sen sijaan, että se rakentaa uusia ARA-kohteita, se voisi hankkia niitä mistä tahansa. Ja silloin se voisi sitä kautta taata, että osa pienituloisista pääsee hyville asuinalueille. Mutta ehkä tämä on just sitä, mihin joku juristi puuttuu. Okei, kiitokset. Nyt oli vielä 2 kysymystä ainakin täällä. Jouko, ole hyvä. Jouko Kajanu, ja siitä mulla on kyllä se käsitys, että Helsingin kaupunki aika tietoisesti pyrki estämään segregaatiota jo 60-70-80-luvulla. Että se ei ole uutta, vaan olin silloin jo mukanakin niissä. Mutta mun kysymykseni olisi, koitan esittää sen hyvin lyhyesti, Kouvolassa 60-70-80-luvulla oli politiikka, jossa Kouvola päätti, että siellä rakennetaan uusia asuntoalueita vain kunnan maalle. Ja se tehtiin niin, se toimi. Se kävi vielä sillä tavoin, että siellä oli kaupungin geodeetti, joka oli kokoomuksalainen. Ja Kouvola oli silloin yksi kokoomusvaltaisimpia kaupunkeja Suomessa. Tämä kävi keskustelemassa kauppakamarin kanssa, että pidättekö tärkeämpänä, että maanomistajat rikastuu, vai sitä, että saatte kohtuuhinnalla työvoimaa. Ja jos pidätte tärkeämpänä sitä, että saatte kohtuuhinnalla työvoimaa, niin pitää saada aikaan tilanne, jossa on koko ajan riittävästi asuntotarjontaa, se tulee kunnan kautta, jolloin pystytään pitämään niin kuin asuntomaan hinnan vaikutus maltillisena suhteessa asumiskustannuksiin. Ja niin siellä myös tehtiin. Ja ne oli niin, että jos joku rakennusliike meinasi ostaa tai gründeri isompaa asuntoaluetta, niin kaupunki ilmoittui, että se kaavoitetaan puistoksi. Ja tämä toimi aika täydellisesti. Ja seurauksena oli se, että Kouvolan kaupungissa asuntoneliön hinnassa asuntomaan arvo oli selvästi pienempi kuin muissa. Ja asunnot oli halvempia. Asuminen oli halvempaa. Vielä yksi tarina hyvin lyhyesti. Tapasin henkilö, joka oli töissä, oliko se nyt sitten ACC, mutta näitä ruotsalaisia firmoja, jotka Suomessa rakentaa paljon. Ja hän sanoi, että he on nyt ryhtynyt
gryndaamaan tästä on aika ehkä 10 vuotta. Että he on sittenkin, ne oli aikanaan luopunut siitä, tekivät vain rakennuttamista, eikä rakentamista eikä rakennuttamista. Ja sanoi, että sillä maan hinnan arvon nousulla tienaa niin hyvin, että he on alkaneet sen uudestaan. Ja se tarkoittaa myös sitä, että he hankkii kohtalaisia isoja alueita, ja jos kysyntä on heikkoa, niin ne ei rakenna sitä, ja odottaa, että hinnat nousee. Niin miten te näette, mikä tämän kysymyksen merkitys on tänään? Mutta ennen kuin vastaatte, niin otetaan vielä yksi kysymys täältä. Joo, Hanna Dahlman Arasta. Ja mä olisin semmoisen näkökulman halunnut tähän vielä tuoda, kun tässä esimerkiksi Eerolan esityksessä, niin näistä sekä kysyntä- että tarjontatuista, niin sanoit, että se tarkoitus on alentaa just pienituloisten asumiskustannuksia, mutta enemmän kääntäisin sen siihen, että sen on kuitenkin tarkoitus on niin kuin mahdollistaa jonkinlainen asumistaso kaikille ja asunnot, että vaikka tuossa nyt ehkä esinettiin se vähän marginaalisempana tavallaan se ryhmä, jolla ei ole mahdollisuutta saada asuntoja yksityiseltä markkinoilta, niin kun katsoo esimerkiksi näitä pääkaupunkiseudun kunnallisten vuokrataloyhtiön, niin tämän asunnon hakijoiden niin kuin tulotasoa esimerkiksi se on erittäin alhainen. Ja sitten jos ajatellaan niin kuin kansainvälisesti, katsotaan niitä maita, missä sosiaaliasuntotuotanto on niin kuin vahvaa, ja sitten niin silloin suora linkki kyllä niin kuin asunnottomuus puunen tasoon ja niin poispäin. Ja sitten taas kun me tiedetään asunnottomuuden kustannukset esimerkiksi, mitä siihen liittyy, niin ne sitä kautta niitä kustannuksia sitten kyllä niin kuin kunnalle tulee aika nopeasti. Et kuitenkin näkisin, että jos ajatellaan, että kysymys hoidettaisiin esimerkiksi asumistuella, niin tässä nykyisessä ainakaan niin kuin asuntotilanteessa niin se ei ole kauhean realistinen, tai niin ihmisillä ei ole sitä oikeaa mahdollisuutta valita, että se pienempi asunto keskustasta tai sitten joku isompi asunto vaikka jostain lähiöstä, että kyllä se niin kuin sillä tavalla tähän segregaatio varmasti kuitenkin vaikuttaisi. Ja sitten olisin kysynyt tästä, tuossa esityksessä toit esiin, että on viitteitä siitä, että nämä kunnan vuokratalot ei palvele näitä heikommassa asemassa olevia. Varmasti siis on tämä tilanne esimerkiksi henkilöt, joilla on vuokravelkaa tai muuta johtuen just tästä omakustannusvuokrasta, niin heitä ei välttämättä oteta, mutta niin kuin tässä yhteydessä, kun näitä eri tukimuotoja niin kuin vertaillaan, niin olisin kysynyt, että mihin tämä nyt perustuu, että jos niin kuin verrataan yksityiseen sitten vuokra-asuntomarkkinaan, niin onko tosiaan näin, että se ei samalla tavalla palvele heikommassa asemassa olevia. Ja vielä viimeinen juttu tuohon samaa mieltä on, että segregaatio vaikutetaan eniten muilla kuin asuntopoliittisilla toimilla, mutta just, että tässä tarvitaan niin kuin monennäköisiä välineitä, koska esimerkiksi tuo positiivisen diskriminaatio niin kun se ei loputtomasti myöskään tuota tavallaan sitä haluttua tulosta, jos sinne Rastilaan esimerkiksi laitetaan niitä resursseja sinne kouluun, koska sitten nämä tutkimukset osoittavat, että se välttely, näiden tiettyjen asuiden välttely on se vielä vahvempi mekanismi, ja se perustuu just niihin oletuksiin. Ja vaikka siellä olisi se resurssiopettaja ja pienemmät luokat, niin ihmiset tekee valintoja sen oletusten perusteella. Noin, kiitos. Joo, aika juoksee ja tiedän, että osa esityistäkin joutuu ilmeisesti lähtemään jo tässä 4 maissa. Mutta onko aikaa vastata Essille ja sitten jonkin suora kysymys ja myös ilmeisesti Odelle tästä kaavoituksesta? Joo, ehkä lyhyesti tähän viimeiseen kysymykseen, niin jo nimenomaan olen sitä mieltä, että tähän ongelmaan, että vuokra-asuntomarkkinoilta voi syrjäytyä ja ei mahdollisesti löydä asuntoa, niin asumistuki ei toimi siinä. Ja ajattelen, että ainoastaan se, että kunta tai valtio tai joku meidän yhdessä päättämä elin niin kuin pitää huolen siitä, että siinäkin tilanteessa on mahdollista löytää asunto, niin se on kai ainoa toimiva ratkaisu. Se, mitä mä halusin vaan sillä omalla viittauksellani korostaa, on se, että musta näyttää siltä, että tämä voitaisiin hoitaa myös paremmin. Ja kai se
kai yksi osoitus siitä on kuitenkin se, että meillä on ilmastoon nähden kohtuuttoman paljon asunnottomia ihmisiä vielä. Ja toki tässä tilanteessa sitten on syytä korostaa sitä, että tämä välttämättä ole pelkästään asuntopolitiikka, vaan muun sosiaalipolitiikan ongelma. Eli tässä mielessä niin kuin ollaan samaa mieltä. Jos mä haluan vastata kaavoituksesta. Mä olen kyllä Joukon kanssa vähän eri mieltä siitä, että tämä 60-70-luvun asuntopolitiikka, että pyrkikö se välttämään segregaatiota. Ainakin se keskitti aravuokra-asunnot oikein voimakkaasti muutamaan kaupunginosaan, jonka kanssa nyt sitten yritetään jotenkin tulla toimeen. Ja sitä ei tehdä enää. Ja sitten tämä, että ostettaisiin asuntoja sieltä täältä. Itse asiassa mun suurin asuntopoliittinen saavutukseni Helsingissä on se, että me käynnistettiin asuntohankinta-osakeyhtiö, joka osti 400 asuntoa vuodessa. Se liittyi siihen, että teimme halpahintaisen sopimuksen kokoomuksen kanssa, että ihan 60% ei panna vuosaareen näitä aravuokra-asuntoja. Se tuntui kovin isolta se osuus, ja sitten se erotus ostettiin vapaalta markkinoilta. Tämä johti siihen, että hyvin monen asunto-osakeyhtiön tuli lunastuslauseke takaisin, mutta on toiminut erittäin hyvin. Ja meillä on siis noin 4000 kaupungin vuokra-asuntoa, jotka on aivan helvetin hyvä bisnes. Sen takia, että siinä välissä on ollut pientä inflaatiota ja kaikkea muuta tällaista. Ja jotain tällaista voisi kyllä myös tehdä. Mä en pidä siitä ajatuksesta, että meillä on vain pieni määrä sosiaalista asuntotuotantoa, ja sitten sinne pannaan kaikki ne, joita kukaan ei ota yksityisen asunto kantaa millään hinnalla. Koska miettikää vähän, millainen se siitä talosta tulee. Niillä ihmisillähän voi sen olla lapsiakin, että voiko sinne panna lapsia siihen asuntoon, siihen taloon enää. Muuten kiitän tästä keskustelusta. Tämä on railakasta. Joo, kiitokset. Kiitokset kaikille ja vielä aplodit esityjille. Ja tosiaankin, sosiaalipolitiikan vaihtoehto ja seminaari, toinen seminaari päättyy. Ja jos luoja suojaa, maailma menee mullillaan, niin ensi vuonna, ensi keväänä pidetään kolmas sosiaalipolitiikan vaihtoehtoseminaari. En tiedä vielä aihetta. Ensimmäinen oli kannustinloukuista ja nyt oltiin asuntokysymyksiin. Ja kyllä me varmasti pysytään näissä isoissa kysymyksissä. Kiitokset paljon ja hyvää torstai-iltapäivän jatkoa kaikille. Kiitokset.